pohjoisen puolelle ja tuo lumi sitten pöllyä aika lailla. Ja lännessä ehkä sitten kyllä tuo vanha lumisade vaikuttaa huomenna päivälläkin. Pakkanen alkaa kiristyä siis sitä kohti. Ja itse voi olla jo reilu 15 asteen pakkasia. Saadaan kuitenkin pilviä on, että pohjoisessakin pääasiassa pakkaset ovat tulla 10-15 asteen vaiheella vielä huomenna. Mutta uuden vuoden aatoksisia sitten jo pilvi repeilee. Etelässä tulee noita lumisetin verran. Niiden jälkeen sitten 10 asteen verran pakkaset. Pilvinen, vähän ehkä kevyttä pakkaslunta tuossa uuden vuoden aattona tulee. Tässä kohtaa sitten jo pohjoisessa varmaan on 20 asteen pakkasia, ja jos pilvipeite repeisi, niin pakkanen kiristyisi nopeastikin yli 5 asteella, mutta näyttää siltä yönä monin paikkoin on pilvistä ja suojaa sitten